Okay, well, welcome back. Tervetuloa taas takaisin. If you've got the manual, we're looking at section 3, understanding spirit, soul and body. Ja jos sulla on tämä manuaali, me ollaan osiossa 3 ja se alkaa sivulla 25 ja nyt puhutaan hengen, sieluun ja ruumiin ymmärtämisestä. Man is a spirit. Ihminen on henki. He has a soul. Hänellä on sielu. And he lives in a body. Ja hän asuu ruumiissa. Man is not a body. Ihminen ei ole ruumis. Man is not a soul. Ihminen ei ole sielu. But man is a spirit. Vaan ihminen on henki. He is a spiritual being. Hän on henkiolento. He possesses a soul. Hänellä on sielu, hän omaa sielu. And he stays in a body. Ja hän asuu ja viipyy ruumiissa. So right now if you're looking at me. Joten nyt kun sä katsot mua. And if you're looking at Sister Sarah, tai katsot sisko Saaraa, I want to tell you that you are not looking at us. Niin mä haluan sanoa sulle, että sä et katso meitä. So what do you mean? No mitä sä nyt tarkoitat? No, you're simply looking at the house my spirit lives in. Sä vaan katselet sitä asumusta, sitä taloa, missä mun henki asuu. So when we are talking about all these truths, joten kun me puhutaan kaikista näistä totuuksista, yeah, we're talking about we're a new creation, a new creature in Christ. Ja puhumme siitä, että ollaan uusia luomuksia Kristuksessa. All these truths that we're looking at this is something that has already taken place in your spirit. Niin nämä on totuuksia, jotka ovat jo tapahtuneet sun hengessä. And you, the real you is a spirit. Ja se todellinen sinä, se on henki. The real you is not this body. Se todellinen sinä ei ole tämä fyysinen olemus. One day our bodies will be going 6 foot under. Eräänä päivänä meidän ruumiit laitetaan aika syvälle maahan. Why? Because our spirit would have left our body. Koska siinä vaiheessa meidän henki on lähtenyt meidän ruumista. Our spirit is eternal. Meidän henkemme on ikuinen. Our body is temporary. Meidän tämä maallinen maja on väliaikainen. So when the Bible is speaking about these truths, which are also eternal, joten kun Raamattu puhuu näistä totuuksista, jotka ovat myös ikuisia, niin se koko ajan viittaa meidän henkiolemukseen. And you are a spirit. Sinä olet henki. You have a soul. Sulla on sielu. And you stay in a body. Ja sä viivyt täällä ruumiissa. It's not correct to think in terms as of separate pieces. Eikä ole oikein ajatella tätä siltä kannalta, että nämä ovat erillisiä osia. But rather as an ingredient that comprise one whole, comprise of the whole thing. Vaan pikemminkin ainesosia, joista kokonaisuus koostuu. Man is made of three parts, persons, but yet one person. Ihminen on koostettu kolmesta osasta, mutta hän on yksi persona. And the three, spirit, soul and body, are to interact and work together. Ja näiden kolmen, henki, sielu, ruumis, niiden tulee tehdä yhteistyötä. Yeah, they must function correctly and work together. Niiden tulee toimia oikein ja toimia yhdessä. Another way we can say they must, your soul must work with your spirit. Eli toisin sanoen sun sielusi tulee tehdä yhteistyötä sun henkesi kanssa. Your body must work with your spirit. Ja sun ruumiin tulee tehdä yhteistyötä sun henkesi kanssa. Let's have a look at some scriptures here and then we'll move on to some other things. First one, let's go to 2 Thessalonians 5:13. Mennään ensin toiseen Tessalonikalaiskirjeeseen 5. Was it 5 and 13? Yeah, Thessalonians chapter 5 verse 13. Toinen Tessalonikalaiskirje 5 ja jae 13. Yeah. Excuse me. 2 Thessalonians 5:13. Second, there are only three. Yeah, First Thessalonians, sorry. Eli ensimmäinen Tessalonikalaiskirje 5. 5:13, yeah, that's right. Ja siellä jae 13. Actually, 5:23, look at that. It's my spelling. Oikeastaan se onkin 5 ja jae 23. And it says, and the very God of peace sanctify you wholly. Mutta itsen rauhan Jumala pyhittäköön teidät kokonansa. Notice their whole, the complete you. Huomioi kokonansa, koko sinä. And I pray God that your whole spirit and soul and body
be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ. Ja säilyköön koko teidän henkenne ja sielunne ja ruumiinne nuhteettomana meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemukseen. Notice there, spirit, soul and body. Huomioi, henki, sielu, ruumis. And this is the right order. Ja tässä on nyt oikea järjestys. The order is spirit first, soul second, and body last. Eli oikea järjestys on henki ensin, sielu kakkonen ja viimeisenä ruumis. Man, like I said, man is a spirit. Kuten sanoin, ihminen on henki. He has a soul. Hänellä on sielu. And he lives in a body. Ja hän asuu ruumiissa. With his spirit, he contacts God. Henkensä kautta hän on yhteydessä Jumalaan. Communes with God. On yhteydessä Jumalaan. The spirit world. Ja henkimaailmaan. With his soul, he's in contact with the intellectual world. Ja sielun kautta hän on yhteydessä älylliseen maailmaan. And with his body, he's in contact with the physical world. Ja ruumiinsa kautta hän on yhteydessä tähän fyysiseen maailmaan. And when we're looking at who we are in Christ and who Christ is in us. Ja kun me katsotaan sitä, kuka me ollaan Kristuksessa ja kuka hän on meissä. These truths are real and they are a reality as far as God is concerned. Niin nämä totuudet on todellisuutta, mitä tulee Jumalaan. And the only way to distinguish between spirit, soul and body is through the word of God. Ja ainoa tapa erotella hengen, sielun ja ruumiin väliä on Jumalan sanan avulla. Amen. Let's have a look at Hebrews 4:12. Katsotaan hebrealaiskirjettä 4 ja jae 12. Se on manuaalissa sivu 27. It says the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing and dividing asunder of the soul and the spirit and the joints and the marrow and the discerner of the thoughts and the intents of the heart. Sillä Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka ja tunkee lävitse, kunnes se erottaa sielun ja hengen, nivelet sekä ytimet ja on sydämen, yes, so ajatusten ja aivoitusten God, tuomitsija. It's only through the word of God that you'll be able to divide asunder, only the word of God can divide asunder the soul and the spirit. Eli vain Jumalan sana voi tunkea lävitse ja erottaa sielun ja hengen. And the joints and the marrow, which is your body. Ja nivelet ja ytimet, jotka edustaa meidän kehoa, meidän ruumista. Amen. So like what I said, these are things that have already changed on the inside. Joten nämä on niitä asioita, jotka on jo muutettu täällä meidän sisällä. Yeah, there's things that have taken place in the life of the believer. Eli uskovan elämässä on tapahtunut jo muutoksia. But what's on the inside must come out. Mut se mitä siellä sisällä on, sen tulee tulla ulos. Spirit, soul and body must work together. Hengen, sielun ja ruumiin tulee tehdä yhteistyötä. It's not just good enough just to say I have Christ in me. Ei riitä, että sä vaan sanot, että mulla on Kristus minussa. Christ needs to be functioning in our mind and through our body. Kristuksen tulee myös toimia meidän mielessä ja meidän kehomme kautta. Amen. And I've just got some notes I've got here that I would really like to just read out. When doing the word of God. Kun sä teet Jumalan sanaa. Because God's word is spirit and truth. Sillä Jumalan sana on henki ja totuus. Jesus said the words I speak are spirit and truth. Jumala, kun Jeesus sanoi, että ne sanat mitä mä puhun, ne on henki, ne on totuus. When the believer does the word of God, you are walking in the spirit. Ja kun uskova toimii Jumalan sanan mukaan, hän kulkee, hän vaeltaa hengessä. You know, we've made this so super spiritual. Me ollaan tehty tästä niin super hengellistä. Some kind of mystical thing that we've turned this into. Or what does it mean to be led by the Spirit and walk in the Spirit? Me ollaan tehty siitä niin mystistä, että mitä se on se hengessä vaeltaminen, hengessä kulkeminen. When you're doing the word of God, kun sä teet Jumalan sanan mukaan, toteutat sitä, you are walking in the spirit. Silloin sä vaellat hengessä. When you don't do any, when you're doing something other than the word of God, you are acting in the soul. Ja kun sä teet jotain muuta, mikä ei ole Jumalan sanaa, silloin sä toimit sun sielun alueella. Amen. So you'll never go wrong. Never go wrong by doing the word of God. Niin sä et koskaan tee väärin, kun sä toimit Jumalan sanan mukaan. Anytime. Et koskaan. In any place. Missä lie oletkin. It will never be wrong and it will always be you doing the word of God, walking in the spirit if you just simply do the word of God.
Eli silloin sä aina kaikkialla vaellat hengestä, kun sä teet Jumalan sanaa, toimit sen mukaan. And like I said, most people have made this very super spooky. Ja kuten mä sanoin, niin useimmat ihmiset on tehnyt tästä tosi niin kuin... Some people, you know, every sentence, oh, God told me that, I'm led by the Spirit. God told... So they kind of point out how super spiritual they are by pointing things out. Eli joka toisessa lauseessa ne sanoo, että Jumala sanoo sitä, ja niin sit henki sanoo tota, ja ne haluaa koko ajan korostaa sitä, miten tää on niin hengellistä. Let me give you an example. Mä annan esimerkin. You know, the Bible in Romans talks about being led by the Spirit of God. Roomalaiskirjassa meille kerrotaan siitä, miten me ollaan hengen johdossa vaelletaan. The Bible talks about very clear. Romans 8 talks about many as are led by the Spirit of God are the sons of God. Roomalaiskirja 8:ssa sanotaan, että niitä, joita henki johdattaa, ne on Jumalan lapsia. That whole passage, Romans 8. Koko se luku 8. Has nothing to do with being led to do with what God told you to do. Sillä ei ole mitään tekemistä sen kanssa, että nyt henki johtaa sua tekemään jotain tai Jumala on komentanut sut nyt tekemään jotain. In context, that passage is dealing with the dictates of the flesh. Asiayhteys tässä on, että käsitellään lihan tekoja. How your spirit is led to come against the dictates of the flesh. Eli miten sun henki johdetaan vastaamaan niihin lihan tekoihin. And not to be governed by the flesh. Ja ettei liha ja aistit hallitsisi sinua. And the unrenewed mind. Ja sitä uudistamatonta mieltä. And what we have done is we have made this, like I said, made this something so mystical. Oh, we've got to be led by the Spirit. Ja me ollaan tehty tästä niin mystistä, että oi, meidän täytyy olla hengen johtamia. Oh, I was led. Oi, mä tulin johdatetuksi hengen kautta. Oh, God's Spirit led me. Oi, Jumalan henki johdatti mua silloin. Watch this. God's word are God's will, God's instructions, God's thoughts for us to obey. Jumalan sana on Jumalan tahto, Jumalan ajatukset, Jumalan sanat meidän, jotta me tottelisimme niitä. Jesus said, he said, I came not to do my will, but the will of my Father. Ja Jeesus sanoi, että mä en tullut tekemään mun omaa tahtoa, vaan isäni tahdon. Amen. How do we do the will of God? By doing the will of the Father. No miten me tehdään Jumalan tahto? Toteuttamalla isän tahtoa. So the moment we know God's will, joten heti kun me tiedämme Jumalan tahdon, we have a duty to do his will. Niin meillä on velvollisuus toteuttaa hänen tahtonsa täällä maan päällä. God does not need to send you Gabriel or Michael to pay you a visit to tell you what he's already told you. Jumalan ei tarvitse lähettää sulle Gabrielia tai Mikaelia kertomaan sulle, että mitä sun pitää tehdä. Hän on jo kertonut sulle. So many have used this passage, as many as are led by the Spirit of God are the sons of God, to mean something other than what it means. Eli monet käyttää tätä, että niitä, joita henki johtaa, on Jumalan lapsia, niin väärin. We are to submit ourselves to who we are, what we've become. Meidän tulee olla alamaisia sille, keitä me olemme, keitä meistä on tullut. Start renewing our mind to these truths, start speaking these words. Ja alkaa uudistaa mieltämme näille totuuksille ja alkaa puhua näitä. And start acting on what we've discovered. Ja alkaa toimia tämän pohjalta, mitä me ollaan nyt huomattu. And you will find that as you're doing the word of God, you are actually walking in the Spirit. Ja sit sä huomaat, että kun sä toimit ja teet Jumalan sanan mukaan, niin silloin sä vaellat hengessä. You know, I'll give you an example. I'll give you an example. Mä annan esimerkin. We went to a Bible study around somebody's house. Me oltiin jonkun kotona, oli raamattupiiri. And watch this. And before I say what I'm saying, we've become one, yeah? Muistakaa, että meistä on tullut yksi. Yeah, his spirit is flowing 24/7 in my life. Hänen henkensä virtaa 24/7 mun elämässä, mun elämän kautta. His spirit is flowing 24/7 in your life. Hänen henkensä 24/7 virtaa sun elämässä, sun elämän kautta. Sinä ja Kristus, te olette yksi. Anyway, we went to a Bible study around someone's house, and as we were going there, the pastor said, just to let you know that there's a child here
who has not spoken for a few years. Eli matkalla tähän raamattupiiriin se pastori, jonka kanssa mä matkustin, hän sanoi, että hei, sit siellä on sellainen lapsi, joka ei ole moneen vuoteen puhunut mitään. And he said, could you pray for this child at the end? And I said, yes, sure. I wasn't thinking too much of it. Ja sit tää pastori sanoi, että voisitkohan sä rukoilla sen puolesta sit siinä lopussa. Ja sit mä, että joo, joo, ja en sit ajatellut sitä enempää. And so we went there, we got there, and this family came out to greet us as we were coming to their house. Ja päästiin perille ja sitten perhe tuli meitä tervehtimään, kun me tultiin sinne. And I was just, hello, praise the Lord, but yeah, just greeting everyone. Kaikkia kattelin, että hei, hei, ylistys Herralle. And there was a few kids running around, and I said to this little kid, hello, praise the Lord, you know, just being normal. Ja siellä oli muutama lapsi, jotka juoksenteli ympäriinsä, mä sanoin niillekin, että hei, hei. And then there's this child, I said, hello, praise the Lord, just said hello to him, and he responded back by saying hello. Ja sitten oli tämä yksi lapsi, jolle mä sanoin kanssa, hei, hei, ylistys Herralle, ja sitten se lapsi vastasi takaisin, että hei. And when he said hello, everyone went, like, they kind of just went, they were shocked. Ja kun tämä poika sanoi hei, niin kaikki ympärillä ihan, mitä tapahtui? And I thought, did I say something wrong? Did I do something wrong? Like, I took like a step back. Ja mä otin sitten askeleen taaksepäin, että teinkö mä jotain väärin? And they said, this child is the child that hasn't spoken for a few years, but simply I felt nothing. I didn't even know this was the child. I was just greeting everyone. And as I said hello, this child's voice opened up and he responded and he started talking. Ja tämä oli se lapsi, joka ei ollut useampaan vuoteen puhunut. Ja kun mä häntä tervehdin, niin hänen äänensä aktivoitui ja hän vastasi takaisin. What am I saying? That's the spirit, soul and body working. Tämä on sitä, että henki, sielu ja ruumis tekevät yhteistyötä. Does this make sense? Does this make sense? Ymmärretäänköhän me? Yeah. There was nothing that I did. There was nothing I felt. God did not say, pray for that boy. Eli mä en kokenut mitään erityistä ja Jumala ei sanonut mulle, että rukoile ton pojan puolesta. Mä en edes tiennyt, että se oli se poika. I wasn't thinking about that. Enkä mä ajatellut sitä. Anyway, this became a big thing. Mut tästä tuli iso juttu. That this boy was healed by simply someone saying hello. Että tämä poika parani vaan sillä, että joku sanoi hänelle hei. This is how God wants us to live the life that he's provided. Näin Jumala haluaa meidän elävän todeksi sitä elämää, jonka spirit, hän on antanut meille. Soul, henki, and body, sielu, ruumi working in line with each other. Tekevät yhdessä linjassa yhteistyötä. Everything that we ever need and will ever need has already been provided. Kaikki mitä me tarvitaan tai tullaan koskaan tarvitsemaan on jo meissä. Okay? It's ready there. We should expect that. That's how I live. Ja I expect that. Tulisi odottaakin sitä, että se on siellä ja niin mä elän. But what we've done in the church? Mutta seurakunnassa me ollaan tehty näin. We think the sign of spirituality is for God to constantly tell you what to do, when to do it. Ja meidän mielestä seurakunnassa hengellisyyden merkki on se, että koko ajan Jumala sanoo meille, tee näin, tee noin. And we've made that into some kind of spiritual thing, height that we need to reach. We're getting visitations from heaven. Yeah, the Lord's telling us what to do, what not to do. Ja me ollaan tehty siitä sellainen hengellinen päämäärä ja sellainen korkeus, mikä tulee tavoittaa ja saavuttaa. Number one, God does not want you to be a remote control. Jumala ei halua, että sä oot kaukosäädeltävissä. Or God does not want you to be controlled with a remote control. Ei, niin Jumala ei halua, että kaukosäätimellä sua kontrolloidaan. Okay. If you've got kids. Jos sulla on lapsia. If you've got kids and I'm sure that you have to tell your kids clean your room. Oon aika varma, että sun täytyy sanoa sun lapsille, että nyt olisi aika siivota huone. Wash the dishes. Pese tiskit. Do this. Tee näin. Do that. Tee toi. Watch this. As a child, you may need to tell, you may need to be told what to do, when to do it, right? Kun sä oot lapsi, niin voi olla, että sulle pitää sanoa, että nyt teen näin ja että nyt tähän aikaan sun pitää tehdä näin ja näin. But as you grow, mut kun sä kasvat, You don't tell the child what to do, what not to do. You expect them to take responsibility. Silloin kun lapsi kasvaa, ei enää hänelle sanota koko ajan, että mitä kaikkea pitää tehdä, vaan sä odotat, että hän itse kasvaa vastuuteen. So contrary to popular belief within the church.
Joten vastoin meidän yleistä käsitystä ja uskomusta seurakunnasta. To be constantly told what to do, when to do it, how to do it. Se, että sulle pitää jatkuvasti sanoa, mitä tehdä, milloin tehdä ja miten tehdä. Is not maturity. Niin se ei olekaan kypsyyttä. Is actually immaturity. Se on oikeastaan epäkypsyyttä. Why? Because maturity would be discovering who you are, who Christ is in you, and now doing what God's called you to do. Kypsyys on sitä, että sä tajuat, kuka sinussa on, kuka sinä olet hänessä, ja mihin tehtävään sut on kutsuttu, mitä sun tulee tehdä. And Brother Curry explains it in a real beautiful way. Ja veli Curry selittää tämän tosi kauniilla tavalla. He said most people are waiting for a phone call while God has actually written them a letter. Hän sanoi, että useimmat ihmiset odottavat Jumalalta puhelua, vaikka todellisuudessa hän on kirjoittanut meille jo kirjeen. We just need to read the letter. Meidän pitää vaan lukea tämä kirje. Agree with the letter. Olla samaa mieltä sen kanssa. Decide to do what God's word says. Ja päättää toimia sen mukaan, mitä se sanoo. And as we're doing the word of God, we are walking in the spirit. Toimimme Jumalan sanan mukaan, silloin me vaellamme hengessä. Amen. You know, the church that is immature is always concerned about following the spirit. Epäkypsä seurakunta on aina huolissaan siitä, että seurataanko nyt henkeä. We've got to follow the spirit, brother. We've got to follow the spirit. Meidän pitää nyt seurata henkeä, veli. No, we've got to follow the word. Ei, kun meidän tulee seurata sanaa. We've got to do the word. Meidän tulee tehdä sanaa. As you do the word, kun sä teet sanaa, you're walking in the spirit. Silloin sä vaellat henkessä. Why? Because the word and the spirit agree. Sillä sana ja henki ovat yhtä mieltä. Amen. There's Amen. Never a time that you're going to do the word and the spirit's going to say, uh-uh. Ei ole koskaan aika, milloin sä toteutat sanaa ja henki sanoo sulle, uh-uh. No. God's word is eternal. Sillä Jumalan sana on ikuista. There will never be a wrong time. Ei tule koskaan olemaan väärä hetki parantaa sairasta. As long as there's sick people, that's always the right time. Aina niin kauan kuin on sairaita olemassa, on aina oikea hetki parantaa. There will never be a wrong place to heal the sick. Koskaan ei tule olemaan väärää paikkaa parantaa sairasta. As long as there are sick people in that place, it's time to heal the sick. Niin kauan kuin sairaita riittää jossain paikassa, on aika parantaa heidät. God's word is eternal. Jumalan sana on ikuista. And doing God's word is walking in the spirit. Ja Jumalan sanan toteuttaminen on hengessä vaeltamista. Watch this. Mature is walking naturally together. Kypsyys on sitä, että luonnollisesti vaelletaan yhdessä. And this is what Jesus talked about being yoked together. Ja tästä Jeesus puhuu, kun että meidät on ikeellä laitettu yhteen. Not behind. Ei peräkkäin. Not in front. Eikä sille, että toinen on edessä. But yoked together. Vaan rinnakkain ikeen alla. Jesus said, take my yoke, it's easy. Ota mun ies sun päälle, se on helppo. Yeah, it's not behind. Se ei ole silleen, että sä oot takana not in front, tai edessä, we are yoked together. Vaan meidät on laitettu ikeen alle yhteen vierekkäin. As you lay hands, kun sinä lasket kätesi, you're yoked with Jesus. Niin sä oot Jeesuksen kanssa samaan ikeen you go alla. This way, ja kun sä meet tonne päin, Jesus is going this way. Jeesuskin menee sinne päin. If you go that way, jos sä tuut tänne päin, Jesus is going that way, Jeesuskin tulee tänne päin, because you're yoked together. Koska teidät on laitettu yhteen. Amen. But how do we start walking in this? No miten me aletaan vaeltaa tässä? It's important that we renew our mind to these truths. On tärkeää, että me aletaan uudistaa mielemme näille totuuksille. So the first thing we need to look at is you are a spirit. Ensimmäinen asia, mitä meidän tulee katsoa, on, että me ollaan henki. And there's two things, two real things with this. There's what we would say spiritually dead and spiritually alive. On kaksi asiaa, että on joko kuollut hengellisesti tai elävä hengellisesti. Me ollaan sivulla 28. Jos sä olet uudesti syntynyt, sinä olet elävä hengellisesti. And if you are separated from God and not born again, you are spiritually dead. Ja jos sä oot erossa Jumalasta, et ole syntynyt uudesti, sinä olet kuollut hengellisesti. In the spirit there's no gray area. Hengessä ei ole harmaata aluetta. It's always black and white. On aina musta tai valkoinen. That's why you're either child of God or child of the devil. Sä olet joko Jumalan lapsi tai saatanan lapsi. There's no gray area that you can just go back into. Ei ole mitään harmaata välialuetta. We are spiritually alive. Me ollaan hengellisesti eläviä. We've been born again. Ollaan synnytty uudesti. Connected to God. Ollaan Jumalaan yhteydessä. We now received his life. Me ollaan saatu hänen elämänsä. Amen. And Amen. Then there's what you would call the soul. Ja sitten on sielu. Man, the soul is consistent of mind,
will and emotions. Ja sielu koostuu mielestä, tahdosta, tunteista. Mind, will, emotions and reasoning. Mielestä, tahdosta, tunteista ja järkeilystä. And imagination. Järjestä. Ja myös mielikuvituksesta. There's five functions for your soul. Sun sielulla on viisi toimintoa. It's your mind. Se on sun mieli. Your will. Sun tahto. Your emotions. Sun tunteet. Your imagination. Sun mielikuvitus. And your reasoning. Ja myös sun järjen käyttö. Okay, does this make sense? Onks tää ihan yeah, järjen? That's the function of your soul. Eli se on teidän sielun toiminta määritelmä. So your mind needs to be renewed. Eli tää sielu pitää uudistaa. Ei kun mieli pitää uudistaa. To the word of God. Jumalan sanalle. Your will needs to be submitted to the word of God. Tahdon tulee olla alistettu Jumalan sanalle. And your emotions need to be managed. You can't let your emotions run you. You have to manage your emotions. Ja sun tunteet tulee olla hallinnassa, niiden ei tule viedä sinua. And then these are just some words. Carnal, what does carnal mean? Mitä lihallinen tarkoittaa? It means someone, a believer that is sense ruled. Se tarkoittaa uskovaa, joka on aistien ohjaama. A believer who is governed by his five senses. Uskova, jota hallitsee hänen viisi aistiaan. A believer who is governed by what he sees, feels, tastes and touches. Uskova, jonka elämää hallitaan sen perusteella, mitä hän näkee, maistaa, kuulee ja koskee. And renewed spiritual means governed by the spirit. These are just some definitions. Ja uudistunut hengellisesti tarkoittaa sitä, että hän on hengen johtama. And when I say governed by the spirit, I mean governed by the word of God. Ja kun mä sanon, että hengen johtama, hengen hallitsema, mä tarkoitan Jumalan sanan hallitsema. When I'm governed by the word. Kun sana ohjaa mua. When I'm governed by the word of God. Sano, kun mä olen sanan ohjaama. I'm walking in the spirit. Minä vaellan hengessä. I'm governed by the spirit. Minä olen hengen hallitsema. When I do the word of God. Kun mä teen Jumalan sanan mukaan. I'm walking in the spirit. Minä kuljen vaellan hengessä. And then your body. Ja sitten meidän ruumis. Your body is the physical part of you that your spirit lives in. Ruumis on sun fyysinen olemus, jossa sun henki asuu. Ollaan sivulla 29. Amen. We were just talking in the back on our break about racism. Tuolla takana tauolla puhuttiin vähän rasismista. Yeah, and you know, if we're living, if we recognize that the body is just the house. Jos me tajutaan tämä, että meidän ruumis on vaan talo. You can't be racist. Niin et sä silloin voi olla rasisti. Why? It's like me saying, Sarah, I got a problem with you because you live in this color house. Et Saara, mulla on nyt ongelma sunkaan, kun sä asut ton värisessä talossa. How ridiculous would that be? Eikö toi ihan tyhmää? See, the important thing is not what house Saara lives in, it's Saara. Tärkeintä ei ole, missä talossa Saara asuu, vaan itse Saara. It's only people that do not understand the word of God are immature, that not discovered, that listen, the outside, this is just the shell that the spirit lives in. Eli se ongelma syntyy siitä, kun ihmiset ei ymmärrä, että tää on vaan ulkokuori, missä se henki asuu. Amen. So that's our body. Our body is never meant to control us. Ja meidän ruumiin ei ole tarkoitus koskaan kontrolloida meitä. Okay, remember this. Muista tämä. So your soul has five functions. Eli sillä sielulla on ne viisi toimintoa. Mind. Mieli. Will. Tahto. Emotions. Tunteet. Imaginationing. Mielikuvitus. And reasoning. Ja sitten järjen käyttö. That's your soul. Tämä on meidän sielun alue. Your body has five senses. Sun ruumilla on viisi aistia. Touch. Kosketus. Taste. Maku. Smell. Haju. See. Näkeminen. And hear. Ja kuuleminen. Okay. So your soul has five functions. Eli sielulla on ne viisi toimintoa. Your body has five functions. Ruumilla on viisi toimintoa. Okay, watch this. Maybe a lot of information for you. Voi olla, että nyt tulee paljon tietoa. The voice of your spirit is your conscience. Sun henkesi ääni on sun omatunto. Yeah, that's the voice of your spirit. Sun henkesi ääni on sun the omatunto. The voice of your soul is reason. Sun sielun ääni on sun järki. And the voice of your body. Ja sun ruumiin kieli tai ääni on
is your five senses. On nämä sun viisi aistia. Okay. The body. Okay, watch this. So since your body is your house. Eli tää ruumis on nyt tää meidän talo. I'm sure that after we finish here. On varma, että kun täällä tänään lopetetaan. You're gonna go home. Niin mennään kotiin. Okay. When you go home and you're outside your front door, you're gonna put the key in to get inside the house. Ja kun saat sun kotioven ulkopuolelle, otat avaimen esiin päästäksesi sisään kotiin. None of you are gonna hear your house say you can't come in today. Kukaan teistä ei tule kuulemaan, että sun talo sanoo sulle, että tänään sä et pääse sisään. You're not allowed. Ei pääse sisään, pääsy kielletty. No, none of you are gonna hear that. Ei kukaan teistä tule kuulemaan näin. Your house is not supposed to tell you how you are to live your life. Sun talon asia ei ole kertoa sinulle, kuinka sä sun elämääsi elät. Does that make sense? Eikö tämä ihan ymmärrettävää? Your senses, your five senses are not to govern you. You are to govern your house. Eli nämä sun viisi aistia, niiden ei tule hallita ja sanella sun elämää, vaan sun tulee hallita niitä. That's why when you go to a house and you buy a new house, you decorate the house. Silloin kun sinä ostat uuden talon ja sisustat sen, niin sinähän sen teet. The house does not decorate you. Se talo ei sisusta sinua. You decorate the house. Sinä sisustat talon. Why? Because the order is spirit, soul and body. Sillä järjestys on henki, sielu ja ruumis. This is just the house you live in. Tämä on vaan se talo, missä me asutaan. In other words, toisin sanoen, you as a believer, sinä uskovana, who's one with Christ, kun olet new creature, yhtä Kristuksessa, olet se uusi luomus, should not be governed by the five senses. Sun ei tulisi olla viiden aistin hallitsema. The five senses are there not to govern you. Nämä viisi aistia eivät ole täällä hallitakseen sinua. Amen. They're not to tell you and dictate to you what to do, when to do it, how to do it. Niiden ei kuulu sanella sinua, mitä tehdä, milloin tehdä ja miten tehdä. Amen. Is this making sense? Joo, me ymmärretään. See, some people are so caught up just with the physical five senses. Jotkut on niin kietoutuneet tähän viiden aistin kanssa elämiseen. And when they feel God through their senses, God's there. Ja kun vasta kun he kokevat Jumalan näiden aistien avulla, niin he tietävät, että Jumala on paikalla. And when they don't feel God with their five senses, God's not there, God's absent. Ja kun he eivät aisti Jumalaa aisteillaan, niin silloin Jumala ei ole paikalla. God is in you, one with you, whether you feel it or you don't. Jumala on sinussa, yksi sinun kanssasi, tunsit sen tai et. It's not what you feel, it's what you believe. Kyse ei ole siitä, mitä sä aistit, vaan siitä, mitä sä uskot. Amen. Praise God. Yeah, so that's Amen. that's your senses, five niin, senses. Nämä on sun viisi aistimusta, aistia. Yeah, and then we're looking at your spirit, right? Knows all things. Sun henki tietää kaiken, sivu 30. Man, you can't educate your spirit. Sun henkeä sä et voi kouluttaa. Yeah, why? Because the Holy Spirit dwells in your spirit. Sillä pyhä henki asuu sun hengessä. And he knows all things. Ja hän tietää kaiken. Bible says we know all things. We have the mind of Christ. Raamattu sanoo, mekin tiedämme kaiken, koska meillä on Kristuksen mieli. Watch this. God has intended, right? For the believer, the new creation, Jumala on tarkoittanut, että uusi luomus to live from the inside out. Elää sisältä käsin ulospäin. Not from the outside in. Ei ulkoa käsin, sisälle. Yeah. It's to live from the inside out. Vaan sitä, että me eletään sisältä päin ulos. And I'll finish with this for today. Ja tähän mä tuun sitten pian lopettamaan. Your spirit is king. Sun henki on kuningas. Say this with me. Sano mun kanssa. I am a spirit. Minä olen henki. I am a king. Minä olen kuningas. Amen. Spirit is king. Sun henki on kuningas. Your soul is a servant. Sun sielu on palvelija. The soul is meant to serve the king. Sielun tulee palvella kuningasta. Okay. The soul, the mind, the will, the emotions, sielu, imaginations and reasoning, mieli, tunteet, tahto ja järkeily ja kaikki, does not tell the king what to do. Ei sanele kuninkaalle, mitä pitää tehdä. It listens and obeys to the spirit. Vaan se kuuntelee ja tottelee henkeä. Se on siellä palvelakseen.
Your spirit is king. Sun henki on kuningas. Your soul is a servant. Sun sielu on palvelija. And your body is a slave. Ja sun ruumis on orja. Amen. Amen. Your body should not tell you what to do. Sun ruumiin ei tule sanella sulle mitä pitää tehdä. Any more than your house tells you what to do. Yhtään sen enempää kuin mitä sun talo sanelee sulle, sun koti sanelee sulle mitä sun pitäisi tehdä. The one living in the house is in charge. Se joka siellä kodissa asuu on se joka hallitsee. Amen. Say this with me, the one living in the house is in charge. Sano mun kanssa, se joka kodissa asuu on pomo. Amen. Praise God. See, we've got it the other way around. We think the house tells us the body, but when we feel God, God's there. Me ymmärretään tämä God, he's not there. Väärinpäin, että silloin kun me aistitaan, että Jumala on paikalla, silloin hän on paikalla. When I feel like obeying God's word, I'll obey the word of God. Ja sitten kun musta tuntuu siltä, että nyt mä tottelen Jumalan sanaa, nyt mä tottelen Jumalan sanaa. Nyt kun ei tunnu siltä, niin en tee niin. Listen, your body is not to dictate your life. Eli sun ruumis ei saa sanella sun elämää. Amen. We'll look more into this tomorrow. Amen. Me katsotaan enemmän ja syvemmin tätä huomenna. Amen. I want you to, just going to pull these out one second, to make some declarations with me. Tehdään yhdessä muutamia tunnustuksia, etsitään ne täältä. And we can make these declarations together, so wherever you are, wherever you're listening from. Joten mistä tahansa sä oot ja kuuntelet, sä voit yhtyä näihin julistuksiin meidän kanssa. What page? It's page 62, section 6. Okei, osio 6, sivu 62 ehkä. So wherever you are. Meillä se on sivu 58, kuudes osio. I want you to make these declarations with me. Joten mistä tahansa sä nyt oot, niin sano perässä, tee näitä samoja julistuksia ja tunnustuksia. Declarations are a powerful, very powerful tool against the enemy. Tunnustukset ovat voimallinen ase saatanaa vastaan. And by making these declarations, we also renew our mind and we speak it to ourselves. Ja tekemällä näitä tunnustuksia me myös uudistamme mieltämme ja puhumme itsellemme. And we tell also by doing declarations, we tell the devil what we believe, and we also stir up the gift of God. Ja samalla me viestitämme viholliselle, mihin me uskomme, ja samalla me elävöitämme palavaksi sen, minkä Jumala on meihin asettanut. It helps you see yourself as God sees you. Tämä auttaa sua näkemään itsesi sellaisena, miten Jumalakin sinut näkee. Many in the body of Christ have a distorted image of themselves. Monilla Kristuksen ruumiissa on aivan vääristynyt kuva itsestään. They have wrong imaginations. Niillä on ihan väärät mielikuvat. And words produce images. Ja sanat luovat kuvia. Let me give you an example. If I said to you right now, jos mä sanon sulle vaikka nyt, teistä, jotka katsotte. If I said car, jos mä sanoisin auto, you start thinking of a car. Niin sä alkaisit ajatella autoa. Red car, jos mä sanon, että punainen auto, see, it's given more detail of the image. Tulee lisää yksityiskohtia kuvaan. And if I said a red car with a white stripes on the side, jos mä sanoisin, että punainen auto, jossa on valkoiset raidat sivuilla. Given you more of an image. If I said a red car, white stripes on the side and big wheels. Punainen auto, sivulla valkoiset raidat ja vielä isot renkaat. Amen. So words are powerful. Eli sanoissa on voima. And God wants us to speak words. Ja Jumala haluaa, että me käytämme sanoja. So say this with me. I am a new creation. Joten sano perässä, olen uusi luomus. Old things have passed away. Vanha on kadonnut. All things in me are new. Kaikki minussa on uutta. I am reconciled to God by Jesus Christ. Jeesus on sovittanut minut Jumalalle. God has given me the ministry of reconciliation. Jumala on antanut minulle sovituksen viran. God made Christ to be sin for me that I might be made the righteousness of God in Christ. Jumala teki Kristuksesta synnin minun edestäni, jotta minusta tulisi Jumalan vanhurskaus Kristuksessa.
I am the righteousness of God in Christ. Minä olen Jumalan vanhurskaus Kristuksessa. I am a worker together with him. Teen työtä yhdessä hänen kanssaan. In Christ only the new creation means anything. Kristuksessa vain uudella luomuksella on merkitystä. Jesus has created one new man and that new man is in union with Christ. Jeesus on luonut yhden uuden ihmisen ja tuo uusi ihminen on yhtä Kristuksen kanssa. I have put off the old man and his lifestyle. Olen pannut pois vanhan ihmisen ja sen elämäntyylin. I am a new man in complete union with Christ. Olen uusi luomus täydessä yhteydessä Jumalaan. I am renewed in the spirit of my mind. Olen mieleni hengeltä uudistunut. And I have put on the new man which is created in righteousness and true holiness after the likeness of God himself. Ja olen pukenut ylleni uuden ihmisen, joka on luotu vanhurskaudessa ja todellisessa pyhyydessä itse Jumalan kuvan mukaan. So wherever you are watching from, joten mistä tahansa sä katsot, stand on your feet and nouse seisomaan. Just rejoice. Ja 5 sekunnin ajan riemuitse. Come on, jump off on your feet, nouse jaloillesi, kädet ylös. That you are a new creation. Ja iloitse siitä, että sinä olet uusi luo. Bless your name, Lord. Me siunataan Herra sun nimeä. Kiitos. Thank you for this new life. Kiitos tästä uudesta elämästä. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Ja jos sä haluat tukea näitä ohjelmia, niin voit soittaa numeroon 0600 101 77. Puhelu maksaa noin 12 euroa. Tai voit laittaa rahaa tilille. Tilinumero näkyy alla ruudussa. Ja viite on 1669. Kiitos.